Teemu tässä, morjesta. Käydään tänään läpi, että miten me valitaan hyvä ja oikeanlainen kotelo meidän aseelle, tässä tapauksessa käsiaseelle, eli pistooleille tai revolvereille. Niin kuin tiedätte, niin markkinathan on aivan täynnä erilaisia asemalleja, ja nimenomaan älytön määrä löytyy myös erilaisia koteloita näille kyseisille asemalleille. Ja sen takia monesti varsinkin aloittelijoille tai uutena lajin pariin tulevalle, niin voi olla vähän sekavaa, että millainen kotelo sitten ihan oikeasti tarvitsisi valita. Ja käydään tässä semmoiset muutamat keypointit läpi, että ne kun käy läpi, niin tietää sitten, että mikä kotelo sopii itselle. Aivan ensimmäisenä, mikä meidän pitää miettiä, niin on se, että mille aseelle se kotelo on tulossa. Koska se asetyyppi määrittää sen, ja se asemalli määrittää sen, että mitä kotelovaihtoehto meillä ylipäätään on käytössä. Nyt jos heillä on joku hyvin geneerinen ase, kuten vaikka klokki tai joku vastaava, niin niitä kotelovaihtoehtoja on loputtomasti. Mutta sitten jos te tykkäätte ja valitsette jonkun vähänkin eksoottisemman asemalle, niin se voi olla, että sille ei sitten olekaan samalla tavalla saatavilla niitä koteloita. Ja tämä on itse asiassa asia, mikä kannattaa ottaa huomioon siinä vaiheessa, kun te olette sitä asemallia valitsemassa. Et mietitte, että mikä ase sopii teille, mistä te tykkäätte, mutta sen lisäksi miettikää, että miten siihen saa lisävarusteita, tähtäimiä, koteloita, paljon varalippaat maksaa ja näin eteenpäin. Niin se voi myös vaikuttaa sitten, minkä aseita valitsette. Mutta niin kuin sanottu, niin kotelot on tosiaan spesifejä. Ne on spesifejä sille kyseiselle asetyypille. Että jos teillä on esimerkiksi joku klokki, niin sille on omanlaisensa kotelot. Nyt jos teillä on revolveri, niin sille on taas omanlaisensa kotelot. On totta kai semmoisia koteloita, jotka sopii useammalle eri asemallille silleen, että siinä on semmoisia säätöpalikoita, millä te pystytte modaamaan sitä koteloa, jolloin se toimii useammalle eri asemallille. Mutta ne on yleensä sellaisia, että ne on niin kuin ok kaikkien mallien kanssa, mutta ne ei ole hyviä oikein tai loistavia oikeastaan minkään mallien kanssa. Niin ne on parhaimmillaan, semmoiset kotelomallit on parhaimmillaan silloin, jos te teette koulutustoimintaa tai muuta, ja teillä tarvii olla lainakoteloita, joita voi tarvittaessa lainata kurssilaisille, kun ne unohtaa sen oman kotiin tai kotelo hajoaa, tai ne ilmestyy kurssille jollain semmoisen kotelon kanssa, joka ei ole turvallinen tai hyväksyttävä siihen koulutukseen, niin teillä on sitten heittää sieltä semmoinen geneerinen yleiskotelo kyseiselle kurssilaiselle. Siihen ne on hyviä, mutta ihan omaksi koteloksi, siihen omaa harrastusta tai työtoimintaa, niin en semmoista geneeristä koteloa kyllä valitsisi. Eli teidän pitää aivan ensimmäisenä määrittää, että mille aseelle se kotelo on tulossa. Sen lisäksi teidän pitää määrittää, että onko teillä siinä aseessa jotain semmoisia lisävarusteita, mitkä vaikuttaa siihen koteloon ja sen valintaan. Valasimet on yksi hyvä vaihtoehto, tai yksi aika yleinen, että jos teillä on siinä aseessa asevalo, niin silloin teillä tarvii olla myös semmoinen kotelo, mihin se kyseinen ase ja se kyseinen asevalo menee, koska niissäkin on eroja. Eli vaikka te katsotte, että no tämä on lampulliselle pistoolille tarkoitettu kotelo, niin se ei tarkoita, että se on sinun sun pistoolille ja sille sun valolle sopiva. Niin sen takia käyttäkää se ekstra aika ja kaivakaa se tieto, että te saatte just sen kotelon, mikä sopii sille kyseiselle valasimille ja sille kyseiselle aseelle. Valasimet on yksi semmoinen lisävaruste, mutta enemmän ja enemmän alkaa nykyään näkyä myös sitten punapistetähtäimiä pistoolien päällä, ja se vaikuttaa myös siihen, että millainen kotelo teillä voi olla. Jos teillä on joku tämmöinen hyvin minimalistisen tyyppinen kitkakotelo, niin tässähän ei se punapistetähtäin vaikuttaisi yhtään mihinkään, koska se tulee tänne kotelon yläpuolelle. Mutta sitten jos teillä on taas joku tämmöinen enemmän turvatyyppinen kotelo, niin kuin tämä, niin kuin huomaatte, niin jos tässä olisi punapistetähtäin täällä aseen päällä, niin se ei enää tuonne mahtuiskaan. Jolloin niitä on alkanut tulemaan niitä koteloita, jotka on suunniteltu nimenomaan käytettäväksi myös punapisteiden kanssa, niin niitä alkaa markkinoilla olemaan jo aika hyvin, mutta se kannattaa ottaa jo huomioon siinä vaiheessa, kun te olette sitä koteloa hankkimassa. Ja siinäkin varmistukaa, että nimenomaan se teidän ase ja se teidän tähtäin menee siihen koteloon, mitä te olette harkitsemassa. Eli asespesifejä juttuja ja varustespesifejä juttuja. Sen jälkeen meidän pitäisi alkaa miettimään, että no, mihin käyttöön se on tulossa se meidän kotelo. Onko se työkäyttöön? Jos se on työkäyttöön, niin minkä tyyppisen työkäyttöön? Onko se enemmän tuommoinen sotilastyyppinen toiminta? Vai onko se enemmän turvapuolen, poliisipuolen toimintaa? Vai sitten tuleeko se harrastukseen? Jos se tulee harrastukseen, niin minkä tyyppiseen harrastukseen tulee? Onko se tietty laji? Onko se vaan, että tykkäätte käydä itse ampumassa? Käytte kursseilla, harrastatte reserviläistoimintaa, jotain tämmöistä? Niin se määrittää myös sitä, että millainen se meidän kannattaa se kotelo hankkia. Ja ihan ensimmäisenä, jos te ammutte jotain lajia, niin katsokaa mitä ne lajisäännöt sanoo siitä kyseisen lajin vaatimuksesta sen kotelon suhteen, jotta ei tule sitten hankittua semmoista koteloa, minkä takia te esimerkiksi ette pääse sitten kilpailussa osallistumaan, kun teillä on sopivia varusteita. Niin se kannattaa käydä hyvissä ajoin läpi. Jos ette ihan pysty tulkkaamaan niitä sääntöjä, mitkä silloin tällöin sattuu olemaan vähän sekaavia,
niin kysykää joltain, joka sen asian oikeasti tietää, tuomarilta tai vastaavalta, niin ne kyllä neuvoo oikeaan suuntaan valitsemaan oikeanlaista koteva. Eli mikä se on se käyttötarkoitus? Se käyttötarkoitus tosi paljon määrittää sitä, että mitä vaatimuksia sillä kotelolla on. Että jos on ihan kilpa-ammuntaa, niin se voi olla joku tämmöinen, tämä on esimerkiksi Safarilandin kotelo, niin ihan tämmöinen hyvin yksinkertainen kitka-lukitteinen kotelo, eli tarkoittaa siis sitä, että tässä ei ole mitään lukituksia, mitä tarvii avata, vaan tämä tarvii vaan voimalla vetää täältä kotelosta, ja tämä kitka on vielä säädettävissä kaiken lisäksi. Eli ruuvia kääntämällä, vähän niin kuin uunossa konsonaa, niin saatte sen kitkan kovemmaksi, jolloin se pysyy siellä paremmin, mutta se on vähän jäykempi vetää sieltä kotelosta, tai sen saa löysemmälle, jolloin se pysyy siellä vähän huonommin, mutta se on niin sanotusti nopeampi, eli se tulee sieltä vähemmällä voimalla se kotelosta se ase ulos. Niin tuo voi olla yksi vaihtoehto, tommonen ihan puhas kisatyyppinen kotelo. Niitähän on muitakin vastaavia vaihtoehtoja, ei ole tosiaan ainoastaan Safarilandia, tässä on G-Codin vastaavaa. Sitten muita merkkejähän on markkinat täynnä. Eli riittääkö se, että se on vaan kitkalukittinen, eli siinä ei ole mitään sellaista varsinaista lukitusta, mikä siinä tarvii siinä kotelossa olla. Kilpa-ammunnassa yleensä niin riittää aivan vallan mainiosta. Nyt jos harrastatte enemmän reserviläistoimintaa tai sotilastyyppistä toimintaa tai työssä ylipäätään kannatte asetta, niin se, että siinä kotelossa ei ole minkäänlaista lukitusta, eli toisin sanoen tarkoittaa sitä, että se kotelo on vaan semmoinen, että kun sieltä vetää sen aseen ulos, niin se tulee sieltä ulos. Niin se on vähän huono puoli, huono juttu, kun puhutaan työssä aseen kantamista, koska nyt se aseen riistäminen on huomattavasti helpompaa. Niin jos se ei ole kilpa-ammunta, mihin tästä sillä kotelolla olette hommaamassa, vaan se on työkäyttö tai sen tyylinen harrastus, kuten reserviläistoiminta, niin jonkinlainen lukitus siinä kotelossa olisi hyvä olla. Tässä on esimerkiksi Safarilandin tämmöinen, voisi sanoa, yksi nopeimmista lukitusmalleista, eli ALS, eli täällä on tämmöinen peukalonappi. Tätäkö vetää taaksepäin, niin siitä aukeaa siitä kotelosta ne lukitukset. Vaihtoehtoisesti, tämä on myös Safarilandin niin sanottu ALS-SLS-kotelo, eli tässä on lisäksi vielä tämmöinen panta tässä päällä. Ja näitä lukituksia on kans tosi paljon erilaisia, mutta mun pointti on tässä se, että siinä kotelossa on jonkinlainen lukitus oltava, jos minkäänlainen mahdollisuus on olemassa, että joku yrittäisi riistää teiltä sitä asetta esim. Kamppailutilanteessa. Tai sitten kävisi esimerkiksi sillä tavalla, että se tippuu teiltä vahingossa, kun se nappaa kiinni se aseen kahva johonkin, ja sitten se julkisella paikalla pyörii tuolla lattialla se ase. Aika kiusallista sekin. Niin sen takia jonkinlainen lukitus siinä on oltava. Tässä on tosiaan esimerkiksi tämmöinen panta, eli tätä työnnetään eteenpäin, niin panta aukeaa ja sen lisäksi täällä on tämä sama peukalonappi, mitä taaksepäin painamalla se ase sieltä tulee. Jos jompaa kumpaa näistä ei käytä tai kumpaakaan, niin sitä asetta ei pysty sieltä kotelosta saamaan pois. Niin se on erittäin hyvä ominaisuus silloin, kun puhutaan työkäyttöön tai jonkinlaiseen esim. Reserviläistoimintaan suunnitellusta koteloista. Näitä lukituksia on tosiaan paljon erilaisia, mutta miettikää, että mikä se on se, mikä teille toimii parhaiten. Tässä on esimerkiksi G-Codin näkemys asiasta, missä on nyt tämmöinen nappi. Eli tässä on samalla tavalla panta tässä päällä, mutta nappia painamalla niin tuo panta lähtee jousivoimalla tuosta päältä pois. On ihan validi vaihtoehto sekin, niin kuin sanoin, niin nämä on hyvin pitkälti makuasioita. Eli tarvitseeko siinä olla jonkinlaista lukitusta? Säännöt määrittää sitä pitkälti, teidän työnantajan määräykset ja vaatimukset määrittää sitä paljon, ja sitten se käyttötarkoituksen luonne määrittää sitä myös yhtä lailla. Kitkalukitteisia ja erilaisia lukituksilla olevia. Siitä seuraava, mikä sitten taas määrittää sitä lisää, että millainen se kotelo kannattaa olla, niin on kantotapa. Eli miten sitä kannetaan? Kannetaanko sitä vaatteiden päällä, niin kuin kaikki nämä kotelot, mitä nyt ollaan tässä käyty läpi, niin on juuri semmosia, eli sitä kannetaan siten, että se pujotetaan vyöhön ja se on vaatteiden tuossa, tai voisi sanoa housujen ulkopuolella se kotelo. Sehän voi silti olla siellä vaatteiden alla, eli se on teillä housuvyössä ja siinä on joku huppari tai takki tai joku muu päällä. Niin se on yksi vaihtoehto, mutta sen lisäksi, jos teillä on sellainen tilanne, että se tarvii se oikeasti saada se kotelo ihan kunnolla suojaa ja se ase pitää saada sille, että sitä ei varmasti kukaan näe työkäytössä, niin sitten meillä on tämmöisiä vaatteiden alla kannettavia koteloita. Eli niin sanottuja IVP-koteloita, tämmöinen housunkauluksen sisään, eli inside the waistband-koteloita. Näitä on paljon erilaisia eri valmistajilla. Nämä on yleensä lähes poikkeuksetta tuommoisia kitkalukitteisia koteloita, eli niissä ei ole mitään sen isompia lukitteita, vaan siinä on vaan se kitka. Ja sen ajatus on se, että kun se on teillä jo housunkauluksen sisällä vaatteiden alla, niin ne vaatteet hoitaa sen riiston eston siinä tapauksessa. Samalla tavalla kuin tuommoisessa näkyvässä kotelossa, niin se lukitus hoitaa sen niin sanotusti teidän puolesta, vaikka totta kai se on loppupeleissä teistäkin. Niin se on yksi, mikä määrittää kans. Vaatteiden alla,
housunkauluksen ulkopuolella vai vaatteiden alla ja housunkauluksen sisäpuolella vai kokonaan vaatteiden päällä kotelo? Mikä se on se käyttötarkoitus, missä sitä käytetään, mikä se toimintaympäristö on, millainen vaatetus ja varustus teillä on, niin se kaikki määrittää tätä. Sen lisäksi meillä on vielä muitakin asioita, jotka siihen vaikuttaa, mutta kyllä semmoinen oikeastaan viimeinen iso juttu, minkä haluaisin nostaa esiin, niin on se, että riippumatta siitä, minkä kotelon te valitsette, niin se pitää olla turvallinen. Eli se pitää olla sellainen, että se suojaa aseen liipasinkaaren, kun se laitetaan se ase sinne koteloon, niin tämä liipasinkaari pitää olla peitossa. Eli liipasin itsessään ei saa olla näkyvissä siten, että siihen voisi joku kolahtaa ja se ase voisi esimerkiksi laueta. Vaan se pitää olla se kotelo rakennettu siten, että tuo oikeasti jää tuolta peittoon, jolloin sitä on turvallinen käyttää sitä koteloa. Sen lisäksi, mitä tulee nyt noihin lukituksiin, niin niissä on myös erittäin tärkeää se, että se lukituksen avaaminen ei ole sen kaltainen, että vahingossa se voisi laukaista se ase. Mitä sillä tarkoitetaan, niin on semmoisia lukituksia, mitkä avataan tuosta etusormella napista painamalla. Ja sen ongelma on se, että jos sitä nappia painaa tälleen etusormi koukussa tuolla sormen päällä ja vetää sen aseen kotelosta, niin se voi lipsahtaa se oma sormen liipasin, millä se ase voi laueta. Näitä esimerkkejä on maailma täynnä. Niitä on käynyt etenkin tuolla rapakon takana paljonkin, että ihmiset on ampunut itseään jalkaan, koska ne on avannut sitä lukitusta, vetänyt asetta samaan aikaan, sormi on lipsahtanut liipasimelle ja ase on lauen. Ja semmoiset kotelot on täysin hyväksymättömiä. Me ei niin kuin suostuta käyttämään niitä, eikä anneta meidän kursseilla käyttää niitä koskaan, koska niissä on se riski, että jotain käy. Ja semmoiset lukitukset, jotka aukeaa liipasi sormella, niin älkää ostako semmoisia. Mutta nämä muuten, jotka toimii peukalolla, niin kuin vaikka tämmöinen Safarilandin kotelo, että tämä toimii peukalolla, niin siinä ei ole mitään riskiä eikä vaaraa. Ja toimii erittäin hyvin. Jos haluatte semmoisen kotelon, mikä ei ole sitten peukalolla käytettävä, vaan jotenkin muuten, niin tämä on myös Safarilandin niin sanottu GLS-kotelo, eli se on täällä liipasimen kaaren alla tämä liipasin ja erittäin toimiva, nimenomaan kotelon liipasin, erittäin toimiva lukituksen aukaseja. Ja se on sellainen, että jos haluatte jonkun muun kuin peukalolla käytettävän lukituksen, niin hankkikaa tuommoinen, mikä toimii sieltä nimenomaan keskisormella liipasimen kaaren alta. Mutta kaikki, mikä toimii etusormella eli liipasisormella, niin niitä me ei haluta missään tapauksessa kantaa. Sitten jos vielä haluatte lähteä hifistelemään koteloiden kanssa, niin niihinhän löytyy myös sitten lisävarusteita, erilaisia kiinnitysjärjestelmiä, pikakiinnikkeitä, tämmöisiä. Niin niistä mainitsemisen arvoisia on, Safarilandilla on hyviä ja G-Codilla on hyviä. On muillakin, mutta nämä on ehkä ne kaksi parasta mun mielestä. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että me saadaan se kotelo ja se vyökappale, mikä on vyössä kiinni, niin me saadaan ne nopeasti irrotettua toisistaan ja nopeasti myös kiinnitettyä toisiinsa. Eli nyt kun teillä on se vyössä se kotelo, ja teidän tarvii ottaa se kotelo aseineen esimerkiksi pois ja laittaa se säilöön tai näin, niin te saatte nämä näppärät siellä nopeasti irti toisistaan. Niin nuo pikakiinnikkeet, niin ne on myös semmoinen ihan hyvä lisäominaisuus, mutta ne ei missään tapauksessa ole välttämättömiä. Mutta mitä pitempään tätä hommaa teette, niin se enempää alkaa arvostaa myös tämmöisiä niin kuin käyttömukavuuteen liittyviä juttuja. Eli kertauksena vielä nopeasti, käyttötarkoitus, lisävarusteet, kantotapa, mitä muita semmoisia niin kuin siihen käyttötarkoitukseen liittyviä erityisominaisuuksia on, kuten säännöt, lukitukset, tämmöiset asiat, niin ne kaikki meidän tarvitsee ottaa huomioon. Ja ennen kaikkea sen kotelon tarvitsee olla turvallinen käyttää, eli ei sellaisia koteloita, missä etusormella avataan lukitusta ikinä.